400 vuotta. Mutta on 1700-luvulla muistaakseni. En tiedä. No se on ollut joku 300 vuotta vajaa. En tiedä. En tosiaankaan tiedä. Varmaan tosi monta vuotta. Monta sataa vuotta kyllä. Hetkinen. Olisiko 400 vuotta? Vasta 94 vuotta siitä, kun Mikael Agricolan Uusi testamentti oli ilmestynyt, julkaistiin ensimmäinen koko raamattu suomen kielellä kuninkaan vuonna 1638 asettaman käännöskomitean työn tuloksena. Ensimmäisen suomalaisen koko raamatun toimittanut komitea sai oikeastaan niissä oloissa huomattavan tarkat ohjeet. Tämän komitean tuli pysytellä tiiviisti Lutherin tulkinnan linjoilla. Sen tuli myöskin käyttää uudessa raamatun suomennoksessa puhdasta suomea. Sellaista suomea, jota kaikkialla tässä maassa voitaisiin ymmärtää. Vuonna 1642 ilmestynyt raamattu oli komea teos sekä taiteellisen asun että suuren kokonsa puolesta. Kesti kuitenkin 2 vuosisataa ennen kuin kansa pääsi omistamaan ja lukemaan tätä pyhää kirjaa. Syyt olivat kansan lukutaidottomuus ja raamatun korkea hinta. Meidän on mentävä sitten peräti 1800-luvun alkuvuosiin, jolloin raamatun levityksessä täydellinen käänne kaikissa Pohjoismaissa tapahtui. Alettiin perustettiin evankelinen seura Tukholmaan ja sitten tuli John Patterson Tukholmasta käsiin Suomeen 1812 ja näin perustettiin Suomen vanhin kristillinen yhdistys, Suomen Bibliaseura. Ennen pitkää Bibliaseuran asema raamatun levittäjänä maassamme oli vankka, ja vuosisadan lopussa sen toimesta luotiin tapa antaa vihkiraamattu avioliiton solmineille. Tämä tapa levisi yllättävän nopeasti. Meillä on tietoja, että juuri ensimmäisen maailmansodan kynnyksellä lähes puolessa Suomen seurakunnissa jaettiin näitä raamattuja avioliittoon vihkimisen yhteydessä. Ensi alkuun Bibliaseura itse lahjoitti nämä raamatut, mutta sitten tämän vuosisadan alussa seurakunnat ryhtyivät näitä kustantamaan, eli seurakunnat lahjoittivat tämän raamatun jäsenilleen, jotka solmivat avioliiton. Seurakuntamme onnittelee teitä Kimmo ja Maria hääpäivänänne. Ja muistoksi tästä hetkestä antaa teille pyhän kirjan raamatun elämän oppaaksi yhteiselle matkallenne. Samalla toivoo, että ahkerasti käyttäisitte sitä. Psalmissa ovat sanat. Sinun sanasi on minun jalkaini lamppu ja valkeus minun tielläni. Tällä tavoin raamattua on käytetty tässä avioliittoon vihkimisessä hyvin voimakkaalla tavalla hyödyksi. Tällä vuosisadalla sitten erityisesti sodan jälkeen, jolloin nämä taloudelliset olot sitten 50-60-luvulla kohentuivat, niin näihin vihkiraamattuihin on sitten ryhdytty lisäämään kuvia tästä vihkikirkosta. Hienojakin värikuvia, jossa on kuvattu alttari, jolla tuo pari sen avioliittonsa on solminut. Ja todella tuohon vihkitoimitukseen raamattu liittyy aivan sillä tavalla, että se nykyisessä käsikirjassakin
tässä yhteydessä mainitaan, ja pappihan ojentaa tuon Raamatun. Vihki lähes sulhaselle siinä toimituksen lopussa, jossa hän Herran siunauksen jälkeen onnittelee paria, ja tässä yhteydessä hän sitten ojentaa tuon Raamatun. Gallup Oy:n Suomen Bibliaseuralle teettämä tutkimus vuodelta 1990 osoittaa, että niistä Suomen talouksista, joissa on Raamattu, 76% ilmoittaa saaneensa Raamatun seurakunnalta vihkiraamattuna. Tämän osoittaa myös katugallupimme, kun kysyimme kadun ihmisiltä, miten ne ovat saaneet Raamattunsa. Ja mehän saatiin, kun vihittiinkin, aina tulee Raamattu. Semmoinen, mikä ollaan saatu papilta, kun ollaan menty naimisiin. Se vihkiraamattu vuosi sitten saatu. Saman tutkimuksen mukaan maamme talouksista 88% omistaa ainakin yhden Raamatun. Mikä Raamatun vaikutus on ollut suomalaisessa yhteiskunnassa? Kyllä tietysti Raamattu on hyvinkin paljon vaikuttanut suomalaiseen kulttuuriin. Se on tietysti vaikuttanut ennen kaikkea, ensimmäiseksi voisi sanoa, että se on vaikuttanut hyvin huomattavasti kielen kehittymiseen. Aivan meillä samalla tavalla kuin muuallakin. Sillä on ollut oleellinen merkitys esimerkiksi kirjakielen kehittymiseen. Mihin suuntaan kirjakieli alkoi kehittyä ja muotoutua. Tämä on minusta ollut ensimmäinen ja hyvin huomattava tällainen yleinen Raamatun vaikutus. Mutta tietysti Raamatulla on ollut tämmöinen syvyysvaikutus, syvyysulottuvuus, jolla ehkä koko kansakunnan vaiheisiin on ollut vieläkin enemmän merkittävämpi vaikutus kuin pelkästään tämmöinen kielellinen vaikutus. Ja näillä kertomuksillaan ja sanomallaan se on oikeastaan muokannut koko sitä meidän jokapäiväistä elämäämme. Erityisesti sen sanotaan tämmöistä eettistä ja oikeudellista arvomaailmaa. Kyllähän se oikeastaan näkyy meidän koko kielenkäytössämme ja jokapäiväisessä elämässämme, että juuri täältä Raamatusta lähtevä eettinen ja myöskin oikeudellinen ajattelu lyö kaikessa läpi. Ja tähän Raamattu, ei tässä mielessä Raamattu on niin kuin hyvin voimakkaasti muokannut koko niin kuin kansallista identiteettiä. Se ei ole vain ollut se, niin kuin me nykypäivänä helposti ajattelemme, vain tämmöistä uskovien tavaraa, vaan kyllä se on lyönyt kauttaaltaan läpi koko ja muovannut koko suomalaista itsetietoisuutta. Sen kokonaisvaikutus on tietysti huomattavasti suurempi kuin mitä me jokapäiväisessä elämässä tulemme ajatelleeksi. Eivät jotkut lasten jo ensimmäisenä kouluvuosina jostain Raamatun historiasta lukemat kertomukset Jaakobin pojista, Joosefin vaiheista, niihin liittyvistä eettisistä opetuksista, eivät ne lakkaa koskaan olemasta meidän elämässämme. Kyllä ne seuraavat ja muovaavat koko sitä meidän ajattelutapaamme. Muistan, kun olin aivan pieni poika ja kun minulla isä oli hyvin vakavahenkinen ja hyvin paljon luki Raamattua, kun lähdin kouluun ja kun luettiin Raamatun historiaa,
niin se myöskin sitten Raamatusta aina se kohta haettiin ja yhdessä tarkasteltiin, miten se asia perusteitaan myöten on. Ja onhan itsestään selvää, että tämän tyyppiset ajatukset ja asiat pienelle lapselle, ne jää mieleen. Ja on aivan selvää, että vieläkin muistan ja tiedän tietyt perusasiat Raamatun historiasta aivan hyvin, etten sanoisi osaan ne ulkoa. Mikko Pesälä, teidän aikananne varapuhemiehenä puhemiehen korokkeelle on hankittu Raamattu. Miksi? No ensinnäkään niin todennäköisesti niin siinä enemmän oli aktiivisuutta eduskunnan hyvin edistyksellisellä kirjastolla, mutta kuitenkin nyt 6-7 vuoden aikana niin puhemiehen korokkeella on ollut perustuslain lisäksi myöskin Raamattu. Mitkä syyt vaikuttivat siihen, että Raamattu hankittiin? Kyllä se paikka, jossa keskeisimmin Suomessa asioista päätetään, lakeja säädetään, niin kyllä sillä paikalla tulee myös olla Raamattu. Onko sitä käytetty? No se ei varsinaisesti liity työhön suoraan, mutta on toki luonnollista, että kun edustajat myös hyvin paljon puheissaan siteeraa Raamattua, niin jo mielenkiinnon vuoksi niin on aina hyvä tarkistaa, koska ainakin minun mielestäni, jos Raamattua siteerataan, niin siinä tulee olla hyvin tarkka. Tänä vuonna, kun Suomi täyttää 75 vuotta, vietetään myös Raamatun juhlavuotta. Millaisia yhteyksiä te näette tässä? Kyllä varmasti Suomen itsenäisyys ja Suomi itsenäisenä valtiona niin on perustan ja pohjan saanut muutamasta vahvasta arvosta ja yksi niistä luonnollisesti on elämän syvimmät ja vahvimmat perusarvot, jotka sisältyvät ristinuskoon ja sitä kautta luonnollisesti Raamattuun. Ja näin ollen syy-yhteys, niin se on aivan suora ja selkeä itsenäisyyden ajatus ja aate, niin se nojaa hyvin vahvasti näihin perusarvoihin. Entäs jos Suomen kansalla ei olisi ollut eikä olisi Raamattua, johon voi tukea, miltä yhteiskuntamme tällöin näyttäisi? Epäilemättä suomalainen yhteiskunta varmaan olisi monilta muodoiltaan toisen tyyppinen. Kyllä sillä sen arvomaailmat olisivat toisenlaiset, kenties myöskin niin, että me emme eläisi ehkä tämän tyyppisessä hyvinvointivaltiossa, mitä me tällä hetkellä elämme. Nythän on hyvin monesti puhuttu juuri tästä, miten meidän luterilainen uskonnon muotomme on vaikuttanut tietyn tyyppisesti esimerkiksi semmoisen kuin työn etiikkaan. Ja tässä on nähty eroavuuksia jopa toisten kirkkokuntien edustajiin verrattuna. Vielä suurempi tämä eroavuus on epäilemättä, jos me ajattelemme jotain muita uskontokuntia. Nykypäivinä me tietysti näitä vertailukohtia liikkuessamme näemme. On hyvin oletettavaa, että me eläisimme hiukan toisen tyyppisessä yhteiskunnassa, kun me tällä hetkellä elämme, ellei suomalaista Raamattua olisi aikoinaan ilmestynyt. On selvää, että Raamatun merkitys kielen ja sivistyksen lähteenä on ollut aivan ratkaiseva. Ja jotta Raamatun asema olisi mahdollisimman vahva tulevaisuudessakin, hyväksyi kirkolliskokous tammikuussa 1992 uuden Raamatun käännöksen, koska nimenomaan kielen kehitys tekee aika ajoin uuden käännöksen tarpeelliseksi. Tässä seuraa yksi esimerkki vanhimmasta ja uusimmasta Raamatun käännöksestä.
Niin, ehkä on mielenkiintoista nähdä, miten joku yksittäinen Raamatun kohta kuului tässä ensimmäisessä suomenkielisessä koko Raamatussa. Minulla on esillä Paavalin kirje. Se tässä teoksessa roomalaiskirje on saanut nimen Romarein tykö. Jos katson nyt 14. luvun alkua, niin koitan sitä lukea täältä. Heikko uskoista korjatkat, ja älkää omaa tundo pahoittako. Yksi uskoo saavansa kaikki naista syödä, vaan heikko syö kaalia. Vastaava kohta on saanut siellä seuraavan asun. Hyväksykää joukkoonne myös sellainen, joka on uskossaan heikko, mutta älköön tämä johtako siihen, että alatte kiistellä mielipiteistä. Joku katsoo voivansa syödä kaikkea, mutta heikkouskoinen syö vain vihanneksia. On sanomattakin selvää, että Raamattu on tärkeä teos koko kansakunnallemme, mutta ennen kaikkea kirkolle. Kuinka tärkeä Raamattu on Suomen evankelis-luterilaiselle kirkolle? No, se on tietysti ihan peruspilari kirkon opetuksen kannalta. Kyllä se on todella tärkeä. Tärkeämpi kuin mikään muu, koko opetuksen pohja. Raamattu. Jo 2000 vuotta.